seuraavat pelit päästään aloittamaan tuossa ihan parin minuutin päästä, eli vartin yli. Onnea kaikille joukkueille! Toista kertaa järjestetään Ice Hockey Triathlonin MM-turnausta, jossa on 3 lajia. Siihen kuuluu normaali jääkiekko, pöytäjääkiekko, stiga sekä virtuaalijääkiekko. Pelataan NHL 13 tänä vuonna. Joukkueita ilmoittautui mukaan 8. On mukana tässä. Koulukaudulta lähdetään 2 jälkeen hiomaan strategiaa. Ja sen jälkeen ravintola Mallashommissa jatkuu ne 2 muuta lajia. Hieno tapahtuma, peli on komea ja mitäs sen mukana on? Perostyylin veskarit ja tämmöiset vempulamailat, niin ei tästä tule enää mitään. Ainut asia, mikä on parempi kuin maailmanmestaruus, niin on tupla maailmanmestaruus. Joo, ei mitään. Nähdään ravintola Mallashovissa 6 lähtien ja 2 seuraavaa lajia käyntiin. Morjesta!